Welcome. Happy Hunger Games. And may the odds be ever in your favor. Haistapa paska. Elina, mä vihaan sua. Ihan rauhassa, kohta me kuitenkin kuollaan. Niin ja kenen vika se on? En mä voi nyt tietää. No olisko ehkä kannattanut lukea ne ohjeet tarkemmin ennen kuin osallistuit? Ja ennen kuin osallistuit myös mun nimellä? No ne oli englanniksi, niin en mä jaksanut. Mä luulin, että ois vähän niinku suuri pudottaja tai... Okei, kiitti vaan. Tai siis toi suuri seikkailu. Selviytyi, että mitä niitä nyt on. The Hunger Games? Nälkäpeli? Nälkä? Ei meidän olisi edes pitänyt voida osallistua. Emme tiennyt, että antaa ulkomaalaisiakin kilpailijoita. Tietenkin ne ottaa. Tähän on niille hieno juttu. Katsojaluvut nousee. Onhan se nyt jännää, kun kaksi idioottia ulkomaalasta ilmoittautuu vapaaehtoisesti tapettaviksi. 16, jos me kuollaan, mä tapaan sut. Ei se varmaan toimi ihan niin. Sun pitää eka tappaa mut ennen kuin sä kuolet. Ei täällä enää voi mitään. Nähdään helvetissä. We shouldn't let them turn us into... Mikä hirviö? Monster. Into monsters! Miksi sä puhut Indian aksentilla? No kun mua jännittää. I agree with her. I think we should call it a tie. Okay, that was an accident, right? Yo, that doesn't count. Yeah, let's stop fighting now. Thank you.
ääni on? Juokse!